Juman kautta nyt löytyi hieno mesta. Tämmönen oikein stereotyyppinen maalaismaisema. Miten tämä video otsikoidaan? Maalaismaisema, countryside. Typical Finland countryside. Maalaismaisema. Mikä on maalais? Vai onko tuo nimeltään paali? Mikä ton nimi on? Onko se, jos se on heinäpaalu, paali, niin sitten tämän nimi on paalupaikka. Mutta en tiedä mikä sen nimi on. Niin ehkä me sitten nimeämme sen varmuuden vuoksi maalais. Idyllinen. Miten tämä nimeä? Mä en osaa päättää, miten tämä nimetään tämä video. Mutta ainakin nyt on kyllä maisemat kohillaan. Ja tää on vähän tällä se aina. Nää on tälleen täällä niinku. Se näkyy tuolta asfalttitieltä kun ajaa, mutta sitä tietä ei tuu. Ei näitä ole niinku tosi heti siinä vieressä, joka paikka. Tosi harvoin muuten näkee tällaisia, ainakaan minä en ole nähnyt kovin usein. Niin se joutuu kävellä niinku. Ei se tie tuu tohon viereen. Se on, tää on täällä keskellä. Keskellä ei mitään. Ja pilvee menee heti niinku. Tää on kans tosi hieno. Hyvä kun tuolla taustalla on pilviä. Se on hieno, mutta niitä on sitten valitettavasti toisellakin puolella taivasta. Niin ei tässä ei kauan. Heti nyt menee jo pilveen. Ei ehdi oikein hirmu kauan auringossa kuva. Nyt se on sitten jo varjossa. No ei se vaan käväs. Nyt ei hitto, nyt tulee, se kohta tulee iso pilvi jo. Sitten ei. Vitsi. Mitenhän mä nyt tekisin tää? Pitäisikö mun nyt. No voi, tätä edit on tää niin hieno, että voihan tätä editoida. Ja on niin paska kamera, että pitää värejäkin varmaan vähän korostaa. Ei toi on niin. Se voisi olla keltaisen. Joo, ei, tää on niin paska kamera, että. Kyllä mä editoin, kyllä aina kun on, jos on helvetin hieno, joku vähän semmonen harvinen, semmonen just tämmönen vaikka mesta, ettei ihan joka päivä tuu vastaan, niin kyllä sitä voi editoida sitten vaikka. Ja niinku. Hyvää päivää. Kuvataanpas video. Oli just tuolla röökillä, niin kuvataanpas nyt tässä sitten samalla video. Oho, onpas hieno tausta. Kylläpä sattui. Jännä sattuma. Juuri olin tuolla polttamassa tupakkaa ja ajattelin, että mitähän sitä tekisi. Kuvataanpas tässä video sitten ajan kuluksi. Sattuipa sopivasti. Oho, onpa hieno tausta. Idyllinen maalaismaisema. Nythän onkin sitten hyvä kuvata samalla tässä aurinko. Oho, kappas vaan. Aurinko juuri sopivasti alkoi paistamaan, kun olin. Tämähän on hieno kuvata auringon valossa, niin tulee värit on paremmin. Kylläpäs kävis. Hyvä tuuri. Pitää varmaan laittaa lotto vetämään, kun on niin hyvä tuuri. Oho, onpas. Ja juuri sopivasti alkoi aurinko paistamaan. Kylläpäs minua lykästi nyt. Olin juuri tuolla ulkoiluttamassa koiraa, niin sitten. Ja tuli sattumalta kamerakin mukaan, niin kuvataanpas nyt sitten tällaista idyllistä karkkilalaista countryside maisema. Tyypillinen countryside maalaismaisema. Etelä-Suomessakin on täällä näin countrysidemaista tällaista ihan. Ei tarvitse lähteä Pohjanmaalle. Sieltä löytyy varmasti tällaista näkymää vieläkin enemmän, mutta kyllä täältä löytyy myös täältä etelästäkin. Tosin ei Kehä Kolmosen sisäpuolelta. Ja nyt tulee kiire! Tää on perkele, tää on nyt on. Usain Bolt, vittu. Ja sieltä aurinko menee pilveen. Video on päättynyt.